Pitäisikö sanoa, että hyvää huomenta? Ei, Jumala rauha Jarmo. Tänä iltana on vuorossa hengellinen tilaisuus, johon kaikki ovat sydämellisesti tervetulleita. Ne, jotka ovat täällä sisällä, niin ne ovat sisällä, jotka ovat pihalla, ne ovat pihalla. Tuossa oli kyse uskossa olemisesta, niin ajatellaanpa nyt, että tässä on paljon tyhjiä tuoleja. Nämä on sisällä nämä tuolit, eikö totta? Joka ikinen tuoli on sisällä tässä rakennuksessa. Ja jos minä kannan tuolta yhden tuolin ulkopuolelle, niin se on pihalla, eikö niin? Se on ulkopuolella. Ja nyt jos joku on Kristuksessa, niin hän on sisällä jossakin. Hän on uskossa. Jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Eikö niin? Mutta jos hän ei ole Kristuksessa, niin hän on pihalla. Oliko riittävän yksinkertainen selitys tähän uskossa olemiseen? Niin. Tämä tuoli, mikä on vapiksen sisällä, se on sisällä. Jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Kaikki, mikä vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Ja sitten on hirveä tappelu joskus sisällä, että kumpikaan voittaa. Mutta tämmöinen hirveän yksinkertainen ajatus tähän ensi alkuun, että me ymmärretään, mitä on olla uskossa. Se tarkoittaa, että me ollaan jossakin. Ollaan jossakin sisällä. Eikä olla jossakin pihalla. Jos nimittäin joku ei ole Kristuksessa, niin hän on pihalla niin kuin lumiukko talvella. Tärättä, porkkana nenä. Hiilisilmät kahtelevat siellä. On täysin kylmä. Mutta jos joku on sisällä Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Kaikki se ponnistelu ja räpistely on niin kuin turhaa. Jokainen solu Jeesuksessa toimii ihan niin kuin automaattisesti. Eikä ne pyrkin ja ponnistelu olemaan pyhiä. Kynsihikko raapasi niskan tuolta korvan takkoa sitä Genessaretin järvellä rantapölyä lensi, niin ei se kynsi sano, että voi kauhean, kun mä niin pyhä, en minä voi kynsiä. Vaan se oli se koko olemus, joka ikinen solu. Ja samalla tavalla me voidaan niin kuin miettiä, että minä olen osa sitä suurta kokonaisuutta. Minä olen tullut sisälle Jeesuksen nahkan sisään. Minä olen osa sitä suurta kokonaisuutta, mitä sanotaan, että joku on Kristuksessa. Uutta luomusta. Ja me toinen toistemme jäseninä ollaan täällä sisällä. Eihän tämä mikään temppeli olisi, jos ajatellaan, että yksi penkki vain töröttäisi keskelle. Kahdesti, missä tässä kukka istuu? Mutta ne on, nämä tuolit on paikalla oli jo tavalla. Aivan samalla tavalla sinä olet Kristusta varten sisällä siinä Kristuksessa. Ja aina valmis käyttöön sitten, kun tarvittaa. Ei minunkaan kieli jatkuvalla olla. Ei sinunkaan tarvitse jatkuva olla hustaamassa. Sulla on oma tehtäväsi ja saat olla sillä paikalla juuri semmoisena kuin oot. Olla Kristuksessa. Se on valtava hieno juttu. Mutta minun kielen joskus pitäisi varmaan vähemmän laulaa. Mutta lauletaan tuommoinen laulu menneestä elämästä. Ja pitäisikö meille jo niin hurja juttu tehdä, että tämän laulun jälkeen heti välittömästi tullut Erkki julistamaan evankeliumia johdattelee samalla ala kuin rukkoukseen. Ja tullaan rukkoiltavaksi ja vaikka öljyllä. No sitten lopuksi. Joo. Joo. Katselen mennyttä elämää, mielin mä mielessäni. Nyt toisin tekisin. On erheitä täynnä, päivät nuo eletty, nyt niitä katua saa. Jeesus, kun sä
aamun koiton edessäin mä näin. Armon sain lahjaksi. Tiedän Jeesus mun kanssani aina käy, koska hän luvannut on. Mä kuljen kanssasi. Maailman loppuun vierelläs aina on. Tää on mun lohtuni. Rakkautta Jeesuksen en voi mä ymmärtää. Sen vain tiedän, rajaton se on. Jotain parempaa. Jeesus tahto armahtaa ja antaa elon uuden. Hän sua rakastaa. Mennyttä et koskaan poissa saada takaisin. Mutta jotain parempaa. Jeesus tahto armahtaa ja antaa elon uuden. Hän sua rakastaa. Hän sua No niin, hyvää iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa. Kyllä se on ihana, kun Jeesus rakastaa. Ja on sekin ihana, että mennyttä aikaa ei saada takaisin. Mutta vielä suurempi asia on se, että Jeesus maksoi ne meidän menneet ajat virheet ja tulevankin virheet. Saamme tulla rohkeasti sinne Jeesuksen luokse, että se on niin valtava asia. Ja sitten ihan semmoinen asia, että jos vain täydelliset saisi kertoa Jeesuksesta, niin ei ole ollut kuin yksi ja se on Jeesus, niin ei voisi kukaan kertoa. Mutta se on onneksi, että me vajavaiset ihmiset saamme kertoa siitä valtavasta rakkaudesta, jolla Jumala Jeesuksessa meitä rakastaa. Ja niin kuin tuossakin laulussa oli, että se rakkaus on täysin kaiken käsityskyvyn ulkopuolella, se on niin suuri. Ja kun se on pyyteetön rakkaus. Kun ajatellaan se, että silloin pari tuhatta vuotta sitten, kun Jeesus meni ristillä, niin hän tiesi kaiken minunkin virheeni ja erheeni. Ja hän maksoi ne. Hän sovitti Jumalan kanssa. Ja siksi meillä on lupaa tulla sinne Jeesuksen luokse, hänen armoistumensa eteen, kun vielä on armon aika. Ja hän on sovittanut meidän synnit ja hän haluaa ne antaa anteeksi. Mutta kun Jumala on niin hyvä, että hän ei ole väkivaltainen, niin hän ei aina väkisten niitäkään. Ja tänäänkin kun tuolla ajattelin, niin ajattelin sitä, että kun
Jotkut sanoo, että miten Jumala voi olla niin ankara, kun se on rakkaus, että se tuomitsee kadotukseen. Mutta eihän Jumala meitä. Hän on tehnyt kaiken meidän puolesta, että yksikään ei joudu. Mutta jos me hylätään, niin se meidän valinta vie iankaikkiseen kadotukseen. Että se on oma valinta. Ja meille suomalaisillekin on kerrottu Jeesuksesta. Nykyään se alkaa olla kiellettyä, mutta vielähän me saadaan. Ja niin kauan kuin mun päivä, niin tehdään työtä. Ja minua ihan rohkas, kun tuo Markku sanoi sen Raamatun jakkeen tuossa äsken, että kun päivällä tuli mieleen, että jos jotakin pyydetään sanomaan, niin minä täältä toisen korinttolaiskirjeen 5. luvusta luen tästä 17. jakkeesta luvun loppu. Siis, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Rukkoillaan tässä hetki alkuun. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me saamme tänä iltana olla sinun pyhien kasvojen edessä ja saamme iloita siitä valtavasta rakkaudesta ja sovitustyöstä, minkä Jeesus meidän puolesta ristillä suoritti, kun hän antoi henkensä ja vuoratti verensä. Ja me iloitsemme valtavasti tänä iltana ja kiitämme sinua, rakas taivaallinen Isä, että Jeesus ei sinne hautaan jäänyt, vaan hän nousi 3. päivänä ylös. Ja on tänäkin iltana siellä Isän oikealla puolella rukoilemassa meidänkin puolesta. Ja oikein nöyrin mielin anomme tälle illalle oikein Pyhän Hengen läsnäoloa ja myös, että Herra, sinun Pyhän Henkesi vaikuttaa tuolla netin ääressä ja täällä, että me saisimme avata sydämemme sinulle ja sinä saisit pestä sen puhtaaksi omalla verelläsi ja Pyhä Henki saisi tulla asumaan meidän sydämet, kun meidän sydämen ovi olisi auki, että Jeesus sinne saa tehdä asunnon. Auta niin, että Pyhä Henki kirkastaa sinun sanasi tänä iltana niin, että saamme nöyrin mielin tulla, Jeesus, katuen sinun ristisi juurelle ja sanoa, että anna minulle minun syntini anteeksi. Kiitos, että sinä olet uskollinen ja sinä olet ne sovittanut ja sinulla on anteeksi antamusta. Kiitos ja kunnia kuuluu sinulle. Siunaa kaikki laulut, siunaa puheet ja ennen kaikkea vaikuta niin, että sydämet on auki sinulle, rakas taivaallinen Isä. Niin tässä on semmoinen valtava sana ensinnäkin, siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se mikä on vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Ei meidän tämä liha muutu. Se on vajavainen ja silloin välillä hyvä päivä ja välillä huono päivä ja välillä kiukuttaa ja välillä jopa suututtaa. Mutta se uusi luomus, joka on Kristuksessa meissä, niin se on todella uusi luomus. Ja se uusi luomus kaipaa lähemmän Jeesusta, hänen tuntemustaan, Pyhän Hengen läsnäoloa ja haluaa, että Pyhä Henki asuu sydämessä. Ja ennen kaikkea myös se, että kun se sydän on auki, että siellä ei ole se, että minä ja minä voin jotakin, että Jumala saisi puhua meille itse kullekin. Ja mikä ihaninta, niin kun meillä on siellä menneisyydessä, niin kuin tuossa laulussakin, että ei sitä saa takaisin ja jotakin ottaisin takaisin, jos voisin. Mutta kun hän tietää kaiken ja kun Jeesuksen veri on pyyhkinyt pois, niin kuin laulussakin sanottiin, niin Pyhä Henki ei syytä meitä. Mutta sieluvihollinen ei koskaan unohda meidän lankemuksia. Sen alakuttaa, että kuule Erkki, että muistatko, kun sinullekin silloin teit niin, niin ei sulla ole mitään oikeutta tulla. Mutta ei Raamattu niin opeta. Jos nyt otetaan se tuhlaajapoika vertauskin sieltä, minkä Jeesus puhui, niin teki erittäin ruman tempun sen kulttuurin mukaan ja meni ja tuhlasi kaiken omaisuuteen. Ja kun nöyrtyi ja
ei ollut ennä, että minun sen talon poika, minä menen takaisin. Ei, sillä asenteella hän ei, isä ei olisi juossut vastaan. Mutta kun meni itseensä ja sanoi, että minä en enää ansaitse, että minua sinun pojaksi kutsutaan. Ja hän tuli takaisin, niin sen kulttuurin mukaan hänet hän olisi melkein sen kylää tappanut, kun hän olisi tullut näkyville. Mutta isä juoksi vastaan, armahti poikansa. Ja samalla lailla Jumala Jeesuksessa armahtaa sinut ja minut, kun nöyrrytään ja sanotaan, että minä en ansaitse, niin Jumalan armo nöyrät kyllä ottaa vastaan ja pyyhkii jälleen ne virheet pois. Se on niin valtava ihana asia. Ja sitten kun jatketaan, mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran, niin tänä päivänä Jeesus ei ole fyysisesti, hän on pyhän henkensä kautta, niin kuin se siellä helluntaipäivänä vuorotettiin pyhähenkeen, on pyhähenkeensä kautta. Ja hän on antanut meille, jotka olemme saaneet löytää Jeesuksen. Ja Jeesuksen veri on pessyt synnit pois. Hän on antanut meille sovituksen viran. Tämän sanoman julistamisen viran, että me viemme tätä sanomaa, evankeliumin sanomaa tänäkin päivänä, kun vielä on armon aikaa. Ja sitten kun me ajattelemme nykymaailmassa tällä ennen, tämmöisiä jumalata tarvitaan ja me pärjätään, mutta minusta alkaa näyttämään, että se ihmisten oma pärjääminen taitaa olla jo aika heikkoa. Jumala pikkusen sallii tämmöisiä, että koronavirus lähtee, niin maailma on sekaisin. Ei Jumala halua kiusata, mutta hän sallii pahan kiusata. Niin yksistään tämä, mutta jos aatte ystävät rakkaat miettimään, niin ihmiset ei paljon puhu ennen kuin rahasta ja mistä se riittäisi. No jostakin sitä korona-aikana kyllä löytyy numeroita, mutta onko niitä ajateltukaan maksaa? Tämä voi olla ihan aivan turhaa viktiota. Tästä koituu vielä valtavat ongelmat maailman. No, yksi toinen asia. Onko ihmiset saanut, kun ovat hylänneet Jumalan, niin levottomuudet loppumaan? Ei todellakaan. Joka puolella myllertää. Ja jos Jeesus asuisi joka ihmisen sydämessä, ei olisi mellakoita, ei olisi jollakin hirveätä rikkautta ja toinen köyhä. Vain yksin Jumala Jeesuksessa voi antaa myös ajallisen hyvän elämän. Mutta se ei tarkoita sitä, kun me annetaan elämä Jeesukselle, että ne pankkitilin numerot kasvaa, ei suinkaan. Vaan meiltä otetaan pois pelko siitä, että mitä minulle tapahtuu. Kun me luotamme Jeesukseen, niin myrskynkin keskellä hän on aina jokaisen kanssa, joka on sydämensä hänelle antanut. Mutta ei lihassa aina helppoa ole. Me ollaan matkalla taistelukentällä, niin kuin tuossa äsken keskusteltiin, että minkä lähempänä haluaa olla Jeesusta, niin sen suurimmat on taistelut, kun sieluvihollinen ei haluaisi, että kukaan pääsee taivaaseen ja taivaan isä haluaa, että kaikki on siellä. Ja me olemme siinä taistelukentässä ja mikä ihaninta, niin se ystävät rakas on aina sinun oma valinta, missä vietät ikuisuuden. Jumalan puolelta tie on auki taivaan kotiin. Siellä ei ole yhtään estettä Jumalan puolelta. Mutta tämä meidän liha, kun on liitossa sen vanha Aatun kanssa, niin sen kanssa kyllä on taistelu jatkuu. Mutta jos meidän sydämemme, ajatuksemme on Kristuksessa, Jeesuksessa, niin hän ei jätä meitä. Raamattu sanoo, että vaikka me oltaisiin uskottomat, pysyy hän kuitenkin uskollisena niissäkin hetkissä, sillä itseänsä kieltää hän ei saata. Niin voi kun Jumalan pyhä henki saisi kirkastaa, niin minulle kuin meille jokaiselle vielä tämän valtavan mahdollisuuden, rakkauden, että tämä hetkisen kestävä, jos me ajatellaan, että tämä edetään täällä nyt niin kuin englanninkin prinssi, eli melkein 100 vuotta, niin se on jo tänä päivänä ihan niitä huippupitkiä elämää. Ja nyt vähän siinä 80 vuoden yläpuolella taitaa keski-ikä suunnilleen olla siinä. Mutta se on lyhyt. Jos ajattelee omaa elämänsäkin silloin, kun oli pikkupoikana ja vähän nuorukaisena, niin ajattelin, että no ei eläkkeestä kannata ajatella. Eihän koskaan niin paljon aikaa kulunut, että minä eläkkeelle joudun tai pääsen. Onpahan kumpi hyvänsä.
nyt on tullut oltua jo 11 vuosi menossa eläkkeellä ja vieläkin saa Jumalan armosta näin terveenä olla, niin sekin on valtava arvo. Mutta se on se kaiken suurin ja ihmeellisin asia maailmassa ja suurin rikkaus meille, kun meillä on usko Jeesukseen. Se on ainoa omaisuus, mikä kestää kuoleman rajan ylite. Ikuinen elämä Jumalan kanssa taivaassa, mistä on kaikki kyyneleet, murheet, vajavaisuus pyyhitty pois ja täydellisyys alkaa. Kyllä joskus ajattelee, kun oikein saa kokea Jumalan pyhän hengen läsnäolo, että kun tämä ei ole vasta kuin pikkuinen esimaku. Jos se on niin valtava, ihanaa, ja eihän silloin, jos kaikki vajavaisuus lakkaa, niin silloin ei ole mitään ikävää. Kaikki on täydellistä. Saa kiittää ja ylistää Jumalaa ja silloin käsittää pelastuksen lahjan suuruuden, kun taivaan kotiin pääsee. Ja voi kun Jumala saisi meidän suomalaisille ja oikein tälle kuhmolaisillekin kirkastaa Kristusta. Ihmiset avaisi sydämensä Jeesukselle. Jeesus saisi tulla avoimesta ovesta ja asumaan sydämeen. Ja kun Raamattu laulussa on, kun sydän auki on, sinne Jeesus tekee asun. Ja hän on semmoinen isäntä, kun hän saa talossa isäntänä. Niin minkä täydellisen niin me antaudumme ja annamme joka kaapin komero ja kaikki laatikotkin hänelle. Et ei jää sinne laatikkoon, että tuota minä annan Jeesukselle. Kun kaikki annetaan, että tässä ole minun Herrani, niin sen turvallisempi on elää hänen kanssa. Tämä pieni matka, mikä täällä ollaan ja sitten kun saadaan muuttaa uskoa näkemiseen. Kuvetaanpas vielä vähän eteenpäin. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsessä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanaan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä, ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Nämä on aivan valtavia asioita, mitä Jumala on Jeesuksessa meidän puolesta tehnyt. Ja me olemme, silloin kun me on saatu löytää Jeesus omakohtaisena vapahtajana, niin me ollaan Kristuksen puolesta lähettiläitä ja meidän tulisi kertoa, että antakaa nyt Jeesuksen pyyhkiä synnit pois verellään. Ottakaa Jeesus vastaan. Me ollaan lähettiläinä viemässä tätä sanomaa. Tämä tehtävä on annettu Jumalan omille uudesti syntyneille, jonka Jeesuksen veri on saanut pestä pois. Se on meidän tehtävä. Ja me saamme tätä rakkauden sanomaa kertoa, joka kestää ajan rajan ylite. Ja tuossa kun on kuunnellut Raamattutuntia autossa, niin meillä ystävät rakkaat ei ole tällä maailmassa yhtään mitään, mitä me omistetaan. Me ollaan joko varahoitajia, taikka meillä on käyttöoikeus tämä elämä ajaa. Mutta kun sydän lyö viimeisen kerran, niin ei se lähe mukaan, se jää tähän. Mutta on yksi. Jeesuksen sovituksen kautta ollaan Jumalan lapsia. Meillä on se taivaallinen perintö, joka on meitä odottamassa siellä kotona. Ja joka on paljon, paljon suurempi kuin mikään tämän maailman rikkaus. Sitä ei voi verrata mihinkään, kun kaikki vajavaisuus lakkaa. Ei siellä enää suututa, eikä siellä ole mitään kielteistä. Vaan me saamme aina olla Herran kanssa ilman minkäänlaista tuskaa ja kyyneltä. Kilvoitellaan. Ja jos ei vielä olla Jeesuksen luona, niin tullaan Jeesuksen luokse. Ja sinne rakkaat ystävät ei voi teoilla päästä. Se on jo ristillä tehty se työ. Ja se on nyt lahja ja se on armosta. Ja niin kuin nyt tässä on, että antakaa sovittaa itsenne Kristuksen kanssa. Otetaan tuo lahja vastaan, jos ei vielä ole Jeesus sydämessä, että saamme kerran iloita Herran kanssa taivaan kodissa. Kilvoitellaan tunteista huolimatta. Sillä minä tiedän, minun lunastajani Jeesus elää. Ja hän on minun kanssa tällä hetkellä, hän on sinun kanssa. Ei riipu, mistä minulta tuntuu. Hän on. Voinko minä
kertomaan jonkun. Mulle tuli tässä tämmönen Raamatun paikka mieleen, kun oli puhe tuossa, että ei saa menneisyyteen palata ja niihin menneisiin synteihin, mitä on saanut anteeksi Jumalalta ja Jeesukselta. Että Jeesus tarkoittaakin sitä, että kun sä oot saanut syntis anteeksi menneisyydestä, ja, niin siihen menneiseen aikaan ei enää pian kajota. Jeesus on sanonut, että se on anteeksi annettu ja se on sovitettu. Sinun ei tarvitse enää mennä sinne menneisyyteen. Ehkä sulla on semmoisia asioita, jotka, jotta sä oot jonkun tehnyt jonkun asian, mistä sä oot tehnyt parannuksen. Ja mulla kävi tälleen, että kun mä lueskelin mun päiväkirjaa, niin mulla tuli semmoisia asioita, mitkä Jumala jo on antanut anteeksi. Ja sitten mulla mieli palasi niihin asioihin ja ehkä mä rupesin itteni taas syyttelemään niistä asioista. Mutta sitten mä monesti siinä rupesin, että Jumala on jo nämä antanut anteeksi. Ei sinne tarvitse palata enää. Hänen veren kautta minut on pelastettu ja parannettu. Kaikki synnit. Ihan semmoisen yksi armosta. Ei omista teoista. Eikä mistään. Niin, mutta sitten kun mä luin sitä, niin mulla oli semmoinen rakkauteen perustuva avioliitto ja mä olin siinä uskoton sitten siinä avioliitossa. Ja mua sitten mä niin kuin kadun sitä tosi paljon sitä. Ja vielä mä niin kuin juttelin sen tai tämän naisen kanssa, jonka kanssa olin naimisissa, niin mä tein parannuksen ja lopetin sen uskottoman suhteen, jotta mä sanoin, että mä nyt teen parannuksen ja käännyn pois siitä. Ja mä sitten olisin halunnut, että hän olisi tullut palannut minun luokse, kun mä hänen neuvojen mukaan sitten lopetin sen uskottoman suhteen. Ja niin mä oon sitten monesti miettinyt, että olisiko se vielä mahdollista, että hän palaisi minun luokse, mutta hänellä on jo nyt mies ja lapsia, mutta mulla on aina tämmöinen niin kuin jäänyt mieleen. Ja sitten mä oon lueskellut noita David Pawsonin opetuksia noista uudelleen naimisiin menosta ja muista, mutta mä ajattelin nyt Lukasta tässä, kun se Kristuksen veri on meidät ja me ollaan tavallaan nytten, jotta ollaan osa tätä uutta seurakuntaa, uudesti syntyneiden seurakuntaa ja tätä Jumalan seurakuntaa, kun otetaan, tämä Jumalan tarina alkaa Raamatussa tavallaan häistä ja avioliitosta. Aadami ja Eeva oli tavallaan Jumalan silmissä se aluksi niin kuin tarkoitettu avio tämmöiseksi pariksi, mutta sitten Aadamin syntilankemus erotti heidät niin kuin Jumalasta. Ja sitten myöskin ilmestyskirjassa niin tätä Jeesuksen toista tulemista kuvataan myöskin tämmöisellä, että seurakunta on niin kuin morsian. Niin minä luen täältä nytten täältä ilmestyskirjan 19. luvusta ja 8. jakkeesta, että hänen ylleen on puettu hääpuku, hohtavan valkeaa pellavapuku. Se pellavapuku tarkoittaa pyhien varhunskaita tekoja. Iloikkaamme ja riemuikkaamme, antakaamme hänelle kunnia. Nyt on karitsan häiden aika, hänen morsiamen on valmiina. Hänen ylleen on puettu hääpuku, hohtavan valkeaa pellavapuku. Se pellavapuku tarkoittaa pyhien varhunskaita tekoja. Enkeli sanoi minulle, kirjoita autuaita ne, jotka on kutsuttu karitsan haaterille, ja hän jatkoi, nämä ovat tosiaan Jumalan sanoja. Niin, eli tossakin on niin kuin, että se uudesti syntyneiden Jeesuksen seuraajien niin kuin joukko niin on niin kuin morsian, joka valmistautuu Jeesuksen vastaanottamiseen. Ja me niin kuin valvotaan, meillä on annettu vain neuvoksi vaan valvoa ja rukoilla, mutta ei omassa voimassa, vaan siinä armossa, minkä Jeesus antaa, yksi armosta pelastettuja. Ja ei omien tekojemme kautta, kun omat teot on vaan roskaa. Ja Paavalikin ei luki kaiken koulutuksessa ja kaiken tekossa roskaksi Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla.
Niin, tämmöisiä ajatuksia mulla nousi tässä. Joo. Joo, kiitos vaan. Oli kiva jakaa tämä, nämä ajatukset täällä. Joo. Syntyminen ei tarkoita jälleen syntymistä. Se ei tarkoita sitä, että me synnyttää joksikin muuksi täällä, vaan se tarkoittaa mielenmuutosta. Se tarkoittaa sitä, että ihminen, joka oli ennen vihamielinen Jumalalle, tullut rakkaussuhteessa Jumalan kanssa. Se, joka ennen juoksi Jumalaa karkkuun, niin ei ennen niin kovasti karkkuun juoksi. Ei meille aina se Jumalan tahdon tekeminen ole niin älyttömän ihana ja läheinen asia, vaikka kuinka on pitkä uskossa oltu. Ja jos joku sanoo, että hän on aina, niin minä sanon, että no, kyllä nyt löysisit semmoisen tietoisen jutun, jotta tuossa oli kyllä niin paljon huuppuukki, että ihan hävettää kuunnella. Niin pitkä kuin me ollaan ihmisiä ja tämän ruumiin sisällä kiinni, niin pitkään me ollaan semmoisia hituvinkuloita, että me tehdään ihan mitä sattuu välillä. Jos ei mitään muuta, niin ajatukset kyllä lentää, kun korppi kotkattaa yli. Ei varmasti ole hetken rauhaa. Ja jos luulet pyhää olevasi, niin tule mullekin se kertomaan. Sen siis tekemisen puolesta. Mutta olemisen puolesta me ollaan pyhitetty Jeesuksen verellä kerta kaikkiaan. Ja Jeesus kertoo tuosta uudesti syntymisestä aika hyvän ajatuksen, että kun
mitä niin kuin ihminen on ennen uskon tulemista. 11. luku Luukkaan evankeliumia. No toisaalta, jos vielä palataan siihen, kun me synnyttään äidin kohdusta tähän maailmaan, niin jos Raamatun mukaan jokainen kärsii oman töppäilynsä takia, niin kun sinä synnyit, tai minä synnyin tähän maailmaan, miten paljon minä olin kerinyt syntiä tehdä? En yhtään. Siis minä olin sen mukaan synnittä. Mutta minä perin jonkun ilikkään jutun isältä ja äitiltä, Aadamilta ja tai Eevalta ja Noolta ja hänen vaimoltaan. Minä perin heiltä jotakin, mikä tuli perintönä. Taipumus paeta Jumalaa. Ja se on se suurin synti, koska se on kaksinkertainen synti, että Jeesus hyljättää. Niin minä perintönä tämmöisen sain, en peri syntiä, minä en perinyt sitä isän ja äidin tekemää juttua. Se Raamattu osoittaa, koska sanoo Hesekiel siellä näin, että poika ei kanna isän syntivelkaa eikä isä kanna pojan syntivelkaa, vaan jokaisen on kuoltava oman syntivelkansa tähden. Ja kun ihminen on uudesti syntymättömässä tilassa, siis ei ole niin kuin saanut palata Jumalan yhteyttä sen jälkeen, kun on oppinut valitsemaan hyvän ja pahan. Ja tiedän kumman valittaa. Voi että se oli mukava lupsata posket lommolla ensimmäiset savukkeet, minkä oli varastanut sitten pihassa olevan polkuperäselästä. Se tuntui niin älyttömän hyvältä. Siis minä olin tehnyt tietoisen jutun. Isä ja äiti oli opettanut, että ei saa varastaa. Ja no se, jotkut sanoivat, että kun tupakkia polttaa, se on syntiä, vaan minä sanoin, että paljon suurempi syntiä ihmisillä. Yksikään ihminen ei ole kuulenut, eikä yksikään seurakunta Norrinnatsan vielä kaatunut, eikä mennyt yksikään seurakunta niin kuin hajonnut sen takia. Tai kyllä se ylpeys on ollut suuri. Ja myös perintönä myöskin saattiin sitten se ylpeys ja se on niin mukava nokka pysty sekä vielä paipatella, että minähän en kyllä Jumalaa tarvitse. Mihin minä sitä tarvitsen? Kun Jeesuksesta puhuu, niin sanotaan, että no ei tässä nyt mitään kurjuta kummempaa, mutta eteenpäin mennään kuin mummo hangessa. Niin Jeesus sanoo tämmöisen ajatuksen näin, että siitä luetaan 21 jakkeesta Luukkaan evankeliumin 11. lukkoon. Jeesus sanoo, kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoa, on hänen omaisuutensa turvassa. Eli on jonkun toisen omaisuutta ihminen silloin, kun on siinä omassa olotilassa. Ja kartanon herra kyllä varmasti vartioitsee, sanoo, että sinä nyt voi helluntalaiseksi, etkä vappaan kirkolliseksi, etkä luterilaiseksi, uskomaisiksi, etkä ruveta, kun on nämä perinnäissäännöt ja on nämä meidän jäsenjärjestöt ja on meidän kerhot ja on meidän kaikki se. Ja on vielä isien uskoja virkkukoukku diploomia seinät turvoksissa. Et sinä nyt voi, että mun sitä, millä se vartioitsee sitä kartanoa, että koskaan sydämesi kartano ei luovuttautuisi Jumalalle. Et saisi kokea sitä, että kartanossa Herra vaihtuu. Ja se tosi väkevänä vartioitsee sitä kartanoa, että sun sydämesi kartano pysyisi kiinni. Näin se teki minulle. Ettähän sinä voi mitään ne kaverit sanoo, jos sinä nyt rupeat hihkuliksi heittäytymään. Ja lahkolaisia vielä mä, mutta viis siitä, jos lahkolaisnimenkin saan. Niin hän sanoi Jeesustakin, että lahkolainen, nasaretilaisen lahkon päämies. Taisi apostoli nimitellä tällä nimellä. Aina löytyy, se on se väkevä. Vartioitsee tämmöisinä asseille, jos ei mitään muuta keksin, niin sanoo, että et sinä vain lahkolaisiksi ruveta. Viimeiset piiput on kohti ja puristamassa liipasin, että kohta jyvähtää. Mutta kun häntä väkevämpi, onneksi on joku väkevämpi, Jeesus on väkevistä väkevin, karkaa hänen päällensä ja voittaa hänet, ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä ristämänsä saaliin. Ja Jeesus sanoi, joka ei ole minun kanssani, se on minua vastaan, joka ei minun kanssani kokoa, se hajottaa.
Nyt sinä näet, että tässä on ainakin näin suuri joukko, ja sinäkin siellä toisella puolella ruutto. Jos olet rakentamassa Kristuksen seurakuntaa yhteisymmärryksellä ja sulassa sovussa, niin olet Jeesuksen puolella. Vai jos sinä olet semmoinen karhi, niin minä vähän pahoinpeleekään, että Jeesus ei tykkää siitä. Jos pitää karhita tätä Jumalan seurakuntaa ja olla eri mieltä aina, että kun minä kuulun sinne ja minä kuulun tänne ja en minä voi tulla sinne, kun työtä niin paljon huonompia tai minä en tunne itseäni niin hyväksi nyt johon. Lakattaa semmoinen Jonnin jouta pois. Ja Jeesus sitten sanoo, kun se väkevä karkkaa, niin kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja ja etsii lepoa. Siis se on ollut levossa siellä sydämessä. Nauttinut siitä, että se ääret seinille ja määrällöi sieltä ja sitten väkevä karkkaa, millä ympärillä kiertää kilivaa jalopäärä. Ja sanoo, että etsinä voit tuota. Kuljeksi autioita paikkoja ja sitten se tullut kurkkaamaan, että hei, tämä onkin kuule tyhjä. Se sanoo, kun ei lepoa löydy, minä palaan huoneeseen, josta lähdin. Ja kun se tulee, tapaa sen lakaistuna ja kaunistettuna, on ihminen laulanut, olen saanut syntini anteeksi, mutta sitten on luukut lyöty Jeesukselle kiinni. Silloin se menee ja ottaa mukansa 7 muuta henkeä pahempaa kuin itse. Ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä, ja ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Uskon tuleminen on semmoinen asia, mikä kestää hirveän kauan. Kun ihminen sanoo, että Jeesus tuu mun sydämeen, niin se on alta sekunnissa. Ja synnit saa anteeksi, koska ne on jo saatu 2000 vuotta sitten, niin sekin tapahtuu alta sekunnissa. Ja sitten kun kysyy, että käykö se kippeästi, ei käy kippeästi. Vaan se tuntuu hyvältä silläkin oikealla tavalla. Ja ihminen tullut armoihin otetuksi. Ja sen jälkeen alkaa ihmisellä kasvun paikka. Ja sitten jotkut ouvoksuu sitä kasvua ja sen takia ne sitten työntää Jeesuksen ulkopuolelle, että sydän on tyhjä. Jeesus ei enää asu siellä. On koettu elämän ilot ja riemut Jeesuksen kanssa hetken aikaa. Sanottu, että se on sori vaan Jeesus, mutta kyllä tämä entinen elämä oli kuitenkin. Ja sitten tulee 7 muuta pahempaa ja joku sanoo, että sitten tulee saatana. Niin. Mutta kuitenkin Jeesus voi säälien kohdella meitä ja olla meidän kanssamme niin pitkään kuin me ollaan Kristuksessa ja eikä Jeesusta ajeta pois. Jeesus ja Pyhä Henki on ihmisessä ja usko. Ja niin kuin hän toisessakin paikassa sanoo, sinä olet pappi iankaikkisesti Melkisedekin järjestyksen mukaan. Pyhä Henki ja Jeesus on se väkevämä isänä meissä jokaisessa, niin ne muut henget pysyy poissa silloin. Tähän lihansa päivinä väkevillä huudoilla, kyynelillä uhrasi rukouksia ja anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan verkonsa tähden. Väkevät kyynelleet rukouselämä kuuluu sitten siihen vahvaan ruokkaan, millä kasvaa. Mutta jos sinä haluat tietää, mitä on semmoinen maitoruoka, Raamattu sanoo, jättäkäämme Kristuksen opin alkeet, pyrkikäämme täydellisyyteen sen jälkeen, kun usko on tultu. Ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta. Kristus on perustus. Parannusta kuolleista töistä. Kyllä, minullekin monta kertaa, että kuule, sinun pitää tehdä parannus. Raamattu sanoo parannuksen tekemiseksi sitä, kun ihminen lähtee sitten sikakaukalota tulloa Jeesuksen tykö. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Ja sen jälkeen alkaa vaellus Kristuksessa, eikä enää rampata ahtaasta portista eestakaisin. Eikö niin? Alkaa kasvun paikka ja kasvuaika ja se joskus käy kippeästi. Mitä on oppia kasteista, kätten päälle panemisesta, kuolleiden ylösnousemisesta, iankaikkisesta tuomiosta? Nämä ovat Kristuksen opin alakkeita. Ja ne pitäisi oppia siinä aika joutuin, koska alakuseurakunta oppi niin yhdessä päivässä samana päivänä menivät kasteelle. 3000 henkeä kasvattiin. Se oli aika joutuisa teko. Mutta kun Jeesus lihansa päivinä väkevillä huudoilla ja kyynelillä uhrasi rukouksia ja hänen anomuksensa kuultiin,
hänen Jumalan pelkonsa tähden. Se oli vahvaa ruokaa. Mitä Jeesus sanoi vahvaksi ruoaksi sitten? Hän sanoi, että kun hän tekee Jumalan tahdon. Siis toimii soluna sinä ja minä. Se on vahvaa ruokaa. Olla osa Kristusruumista. Jos ei muuta, niin rukkoilet siellä ruutun takana, että anna tuolle höperölle vaikka et sä näet. Niin. Ja Jeesus tarvitsi tietyn kärsimyskoulun, rukouselämän, kun hän kastettiin, hänet kastettiin Pyhällä Hengellä, niin henki vei hänet erämaahan. Suoraan päätä erämaahan, syömättä, juomatta 40 vuorokautta. Ja arvo, jos siellä joku olisi ohi kävellyt lenkkimakkaran kanssa ja paistettu, niin se olisi tuoksunut älä. Mutta Jeesus viettiin koeteltavaksi, onko hänen uskonsa aito. Sitä kautta. Ja sitten Jeesuksesta sanotaan, todennäköisesti hän ei ollut täydellinen, mutta hän tuli täydelliseksi. Kun hän oli täydelliseksi tullut, tuli hän iankaikkisen autuuden aikaansaajaksi kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaiset. Ja kuuliaisuus on se otollinen uhri, mihin Jumala mielistyy. Eikö Jumala tahdo kuuliaisuutta enää kuin uhria? Koska tottelemattomuus on taikuuden synti ja se on ihan sama kuin rupeat poppaukoksi tai akaksi, jos on tottelematon. Jumalan tahdolle, kun ymmärrät, mikä sinun ja minun elämässä on Jumalan tahdo. Hän, jota Jumala nimittää ylimmäiseksi papiksi Melkisedekin järjestyksen mukaan. Tästä meillä on vielä paljon sanottavaa ja sitä on vaikea selittää, koska olette käyneet hitaiksi kuulemaan. Sillä te, joiden aika olisi olla opettajia, olette taas sen tarpeessa, että teille opetetaan Jumalan sanojen ensimmäisiä alkeita. Te olette tulleet maitoa tarvitseviksi, ei vahvaa ruokaa. Sillä jokainen, joka vielä nauttii maitoa, on kokematon vanhurskauden sanassa, sillä hän on lapsi. Mutta vahva ruoka on täysi-ikäisiä varten, joiden aistit tottumuksesta ovat harjaantuneet erottamaan hyvän pahasta. Ja kyllä minullekin sen verran on erottunut jo hyvä ja paha erramatta, en minä ainakaan parasta. Mutta en kerskaa sille, koska Jumala on vaikuttanut minun sydämessä. En enää sulle, jos tupakkiaski on pöydällä, niin en nappa sitä, niin kuin silloin pikkupoikasena nappasin siltä pihassa olevan pyörän tavaratelineeltä, niin tupakkiaskista tupakki. Ja sitten oli silmäkin tuntui, että nekin pyörii päässä, kun oli semmoinen outo olotila. Kun henkoset otin ja minä ihmettelin, että miten ne voi pitää tehdä. Mutta paha henki veti. Ja pahimmaksi tuli joka henkosen jälkeen, kun tiesi, että tämä on väärin kuitenkin. En tiedä sitten, älä kuitenkaan mä tuomihten vaan yhtä, joka on kiinni jossakin. Koskaan ei saa nousta tuomion sanaa, kun tuommoista teet. Ajattelepa, oliko Jeesus pilikku. Kun minä olen lukenut Raamattua, niin minä olen huomannut, että se ei koskaan mää, että silläkin on torumatta. Voi voi, kun teillä on tämmöistä ja voi voi, kun se on tommoinen. Minusta tuntuu, että se oli aika reilu mies. Ei varmaan sanonut, että Markku laita ravattikaulaa. Ja suoratousta vaikka varkkuissa hengellisen tilaisuuteen. Ei sanonut, koska hän oli varmasti yksi meistä. Ja kelepasi hyvin. Siinä meillä voisi olla aikamoinen kasvun paikka oppia olemaan pilkuttamatta. Kaikki semmoinen jommin joutava määrä. Niin kuin minä joskus kirjoitin, lähti tuossa kynä luistamaan, niin tuli semmoinen runo kuin tuomio ja määräily ympäriltä katoaa hääräily. Ja kiinnittyykö siihen taivaan huomio sitten, kun on saatu semmoinen lausuttua kaverille tuomio. Me joko ollaan Kristuksessa tai me ei olla Kristuksessa. Mutta jos me halutaan kasvaa aikuisuuteen, niin Raamattu Jeesus itse opettaa näin, että minun ruokani on se, että minä teen isäni lähettäjäni tahdon. Ja siihen, kun Jumala meitä kouluttaa, niin
hän sitten aloittaa. Ensinnäkin se sanoo uskoon tulleelle, halatkaa niin kuin lapsimaitoa. Valtava jano ja kyllä minä tiedän, minäkin olen lapsia sen verran hoitanut ja nähnyt, että se on 2 tunnin välle hirveä huuto ja maailma auki ja jos se ei ole tissiä, niin se huuttaa hirveästi. Hirveä halajaminen, lisää. Ja nyt kun minä olen vähän isommaksi kasvanut, niin tuntuu, että jääkaapi ohi pääsi, kun käsi jää vielä, eikö sitä lenkkimakkaraa löydy vielä lisää. Ruoka on vaihtunut erilaiseksi. Ja sitä tarkoittaa Raamattukin, että kun me kasvetaan Kristuksessa, niin me ei enää vain pelkästään kuulla korvilla, että olipa vahva saarna, okei, rukihista leipää. Se muuten voi olla vain maitoa parhaimmassa tapauksessa. Minä kerran laskin ihan huvikseen, kun minä kuuntelin näitä kastesaarnoja, kun yritettiin sitten ihan puolen tällä väkisellä kastetta työntää tässäkin seurakunnassa, niin 52 kastesaarnaa minä kuuntelin tässä penkissä yhdessä vuodessa. Minä aina merkkasin. 52 kastesaarnaa niin kuin yhtenä vuonna. Ja vain että saisin niin kuin jonkun tuota nujerrettua, luultavasti niskat nurin tai omaa egoaan kun pönkkäs. Mutta Jumala ei koskaan mielisty semmoiseen. Meidän pitäisi joka paikassa pystyä tuomaan julki ilmi tuo Kristuksen tuoksu, mikä meistä tuoksahtaa. Tai sitten ei tuoksaa. Miltä se tuntuu? Oletko sinä kokenut uudesti syntymisen ihmeen? Sanonut Jeesukselle tervetuloa mun sydämeen. Ja Jeesus tulee sydämeen satavarmasti sillä hetkellä. Ja sillä hetkellä uskomalla häneen saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Ei tarvitse oikein paljon rituaaleja. Mikä voi meidät erottaa? Luettanpa sinusta ensimmäinen korinttolaiskirja, niin kuulet maitoruokinnan tarpeesta, mikä on maitoruokinnan tarve. Jos on tämmöistä elämässä, ja, niin ei meidän tarvitse arvostella sitä, jos jollekin elämässä semmoista on, mutta me voidaan, jos omassa elämässä on semmoista, niin sitten huomata, että nyt ei mennyt ihan putkeen tämä homma. Ensimmäinen korinttolaiskirja 3. Niinpä velit, minun eikä nyt puhuminen teille niin kuin hengelliselle, vaan niin kuin lihalliselle, niin kuin pienille lapsille. Maitoa minä juotin teille, en antanut ruokaa, sillä sitä ette silloin sietäneet, ettekä vielä nytkään sietä. On lihallinen, uudessa syntynyt, kypsymätön, uskova kyseessä. Olettehan vielä lihallisia, sillä kun keskuudessana on kateutta. Markku laittoi aprillipilana auton, oli joku katteellinen. Ja riitaa, tapellaan Jonnin juotavista asioista tukkapölyä. Ettekö silloin ole lihallisia ja vailla ihmisten tavoin? Kun toinen sanoo, minä olen kyllä Erkin puolta, ja toinen sanoo, että minä se on Markun puolta, ja kolmas sanoo, että minä se on kyllä kauppisten puolta. Kannattaa olla Kristuksen niin. Puolta. Yhtenä... Ettekö silloin ole niin kuin ihmiset ainakin? Mikä sitten Erkki on, tai mikä Markku on, tai mikä Apollos on, ja mikä Paavali on? Palvelijoita, joiden kautta olette tulleet uskoviksi, palvelijoita sen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. Minä istuin ja Erkki kasteli, Apollos kasteli, ei kun katseli, mutta Jumala antoi kasvun. Tahallani minä luin sen väärin, että sinä heräisit. Ihan tahallani luin. Luonnollinen ihminen, pelkästään sielun kyvyt ohjaavat hänen moraalisia ja uskonnollisia arvostuksiaan. Ja hän hylkää hullutuksena ilmiöt, jotka kuuluvat korkeimpaan jumalisuuteen ja elämään ja ovat tunnollisten aistiin ulottumattomissa. On luonnollinen, luonnollinen ihminen. Pelkästään sielun niin kuin voimat ohjaa sitä. Mutta kun ihminen tulee uskoon, niin hengen voimat rupeaa viemään ihmistä eteenpäin. Henki tekee ihmisen eläväksi sisältä. Ja sitten kyllä on monennäköistä pumppua. Mutta kuitenkin, kun Jumala tahtoo meitä kouluttaa ja kasvattaa eteenpäin, niin joskus tuntuu siltä, että nahkakin käy ahtaaksi. Älyttömän vaikeaa, että kerta kaikkiaan, eikö tämä erämaa jo loku. Jeesus oli 40 vuorokautta erämaassa, en tiedä onko meistä kukka. Luetaan roomalaiskirjettä vielä 8. luku. Mitä me siis tähän sanomme? 31. jää. Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Ja silloin, kun me on Jumala omaisuudeksi annettu itsemme, niin Jumala on meidän puolella.
eikä kukaan voi olla meitä vastaan. Voipihan ne harata vähän, mutta tyhjäänpä sitä harovaa, kun kyllähän nyt Jumalan voima on suurempi kuin ihmisen voima. Hän, joka ei säästänyt omaa poikansakaan sinun ja minun vuoksi, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestä. Ajattele minunkin edestä, sinun edestä. Antoi alttiiksi Jumala ainokaisen poikansa. Kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssansa? Mitä muuta sinä haluat hänen kanssaan, että Jumala lahjoittaisi? Siitä kannattaa niin kuin ruveta miettimään ja huokkailemaan, että hei, mä tarvitsin tämän, mutta on älyttömän pikkutarkka anomisessa. Jumala voi olla joskus ja vastaava just silläkin. Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Voi se syyttää lihallinen kristitty, joka ei ole kasvanut kypsymätön. Ja sanoo, että kun se on tommonen. Minä olen enemmän sen Erikin puolta kuin Markon puolta. Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kuka voi tuomita kadotuksen? Kristus Jeesus on se, joka on kuollut, onpa vielä herätettykin. Ja hän on Jumalan oikealla puolella ja hän myös rukoilee meidän edestä. Tänäkin iltana Jumalan pojan esirukous lepää sun ylle ja mun ylle. Kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako? Kun minä sanon, että joskus tuntuu, että nahkakin jää ahtaaksi, on semmoinen tuska. Vai ahdistus, vai vaara, vai miekka. Niin kuin kirjoitettu on, sinun tähtisi meitä surmataan kaiken päivän, meitä pidetään teuraslampaina. Mutta näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka on meitä rakastanut. Eli Jumala kasvattaa meitä niin kuin isä omaa poikkaansa sen kautta, että me opitaan sitten vaikeissa tilanteissa ja muututtaa sisältä käsin sitten, että me ei hyljättäisi Jeesusta. Tultaisiin entistä enemmän tarvitsemaan sitä voimaa, mikä on Jumalan voima. Sillä ajattele, Paavali sanoo, minä olen varma, olethan sinäkin varma. Ettei kuolema, tulukoon korona, on ihan varma. Ei elämä, eikä tauti, anteeksi, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat. Ajattele, puhuitte enkelistäkin. Sekin on kyvytön tähän juttuun. Ja me heti, jos tähän niin enkeli Gabriel istahtaisi, niin me kaikki oltaisiin niin kuin... Voit kuvitella vai? Ei edes enkeli Gabriel, ei korkeus, ei syvyys, ei mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta. Tuli mikä hyvänsä vastaan, niin ne on täysin tehottomia aseita ja voimattomia. Ja jokainen ase, joka sinun varallesi tehdään, on oleva täysin... Se on niinku lakritsipyssy. Mikään ei voi erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Kun on annettu elämämme Jumalalle, Jeesukselle, niin hän on meidän turvamme. Ja muistetaan sitä, että sitten kun tuntuu vaikealta, niin se ei tarkoita sitä, että Jumala on meidät hyljännyt. Ei, vaan hän kasvattaa meitä niin kuin poikaansa, niin kuin lastansa, isän lasta. Hänellä on jalo päämäärä aina sitä, että meistä saa niitä piikkiä vähän katkottua vähemmäksi. Että me ei oltaisi lihallisia, jotka ovat tukkanuottasilla tai ovat vailla omien etuisuuksiaan tai havittelevat jotakin semmoista, mikä ei meille kuulu. Tai kun pikkusen tullut tuska ja ahdistusta, niin valitettavasti, että en mä tämmöistä usko elämää toivonut. Kun ne sanoo siellä seurakunnasta, kaikki huolet on pois. Sisäinen rauha tulee sinun ja minun sisälle siitä tietoisuudesta ja Jumalan läsnäolosta, että se ei niin kuin mikään järkytä sinun rauhaasi. Ja me tiedetään, että joskus Markkukin voi pikkusen kasvaa, kun oikein kovasti ottaa kiinni. Vähän sen muutto. Mutta siinä oli hyvä lihallisuuden mittari. Oletko sinä joku uskovan puolta enää kuin toisen puolta? Jos on, niin sinun kasvun paikka. Saattaa olla, että käy kipeästi lähipäivinä. Se saattaa ollakin. Kuulu joku sanoo, että saattaa ollakin. Miltäpä tämmöinen tuntuu? Ystävät siellä ruutun toisella puolella. Uskokkaan pois, että Jumala tahtoo kasvattaa meistä Jeesuksen kaltaisesti. Sitä ei saa aikaan pakottamaan. Ei väkisi kääntämällä, mutta sen saa aikaan kasvu, jonka Jeesus vaikuttaa meissä. Annettaanko hänen vaikuttaa? Taivaan isä, tuomme sydämemme tyhjän valjon tavoin ja tee siitä ylivuotava. Tee semmoinen aste, joka läikkyy kurveissa ja
tuntuu, että me ollaan niin täynnä pyhää henkeä, että se ei niin kuin pysy meidän nahkan sisällä. Auta niin, että meistä katsoisi pilikuttaminen ja arvostelu ja semmoinen vääränmielinen toisen tai toisen puolella oleminen, vaan me ymmärretään, että me olemme toinen toistemme jäseniä. Me kuuluttaa samaan Kristusruumiissa ja me ollaan sisällä jossakin suuressa jumalallisessa olotilassa, jossa Jeesuksen veri on puhdistanut meidät kaikista synnistä, jossa uskon kautta olemme saaneet osan pyhitettyjä joukkoon. On saatu tulla sisälle Jumalan pojan ruumiiseen, elämään, olemaan vapaana ihmisenä Kristuksessa, Jeesuksessa. Herra, näet, että siellä on sairaita ihmisiä. Voit koskettaa sitä sairasta kohtaa kädelläsi. Olit siellä tai tällä puolen. Laske se ja kiitetään nyt, mitä Jeesuksen lähettämä pyhä henki tekee sinun ruumiissasi. Kiitos Jeesus, mitä sinun lähettämä pyhä henkisi tekee juuri tällä hetkellä. Herra, me annamme sinulle täydet valtuudet, täydet voimat. Me emme ponnistele siksi, että minä rukkoilen, vaan siksi, että Jeesus, sinä olet lähettänyt pyhän hengen, joka tekee työtä tänäkin päivänä Jeesuksen nimen ja veren kautta. Aamen. Nyt meillä aloittaa laulu ja sitten varmaan Lealla on joku ajatus. Voinko me vielä? Ei ennen. Joo, mulla tuli tuossa vielä, mä oon kokenut itse kaksi avioeroa ja ne oli tosi semmosia, itteeni kosketti niin kuin tosi ja Jumala tuli niin kuin tosi läheiseksi. Ensimmäinen avioero oli 2004 ja tämä oli niin kuin rakkauteen perustuva avioliitto ja meillä oli paljon läheisyyttä ja haleja, ja, mutta me ei saatu lapsia. Ja mä oon aina halunnut tulla isäksi. Niin kuin taivaan isä rakastaa lapsia, niin lapset on, niin kuin, ne on niin kuin ilo elämässä. Niin kuin minullekin on kaksi tytärtä, niin ne on ilo elämässä. Mutta sitten tässä toisessa avioliitossa, mikä sitten oli vähän niin kuin ihan päinvastoin, että siinä ei ollut rakkautta ollenkaan, ei ollut haleja, ei ollut mitään. Mä olin 6 vuotta ilman haleja, ilman rakkautta, läheisyyttä. Minä niin kuin kaipasin niin älyttömästi sitä rakkautta ja mä vaan, että miksi en mä saa rakkautta. Mutta mulla oli vain 2 tytärtä ja niitä minä rakastin. Sitten mä vertasin sitä siihen ensimmäiseen avioliittoon, että siinä oli läheisyyttä, mutta mulla ei ollut lapsia. Ja sitten tässä toisessa avioliitossa mulla oli lapset, mutta ei ollut rakkautta. Ja mä niin kuin sitä jäin. Minä ihan niin kuin, jotta miten tämmöistä voi tapahtua. Että mä kävin avioliittoreirillä ja vaikka missä, pariterapiassa. Ja sitten tämä vaimoni, tämä ex-vaimoni, tai tuo lasten äiti, niin se niin kuin lopetti sen terapian kesken, kun siis avioterapia sanoi, että pitää olla läheisyyttä parisuhteessa ja sitä tästä puuttuu, niin se lopetti sen parisuhdeterapian siihen. Niin, jotta se, jotta mä en, joo, tämmönen mulla, mulla on ne tyttäret niin kuin maailman rakkaimpia tyttäriä ja tulevat olemaan aina mua lähellä, mutta mä niin kuin on kaivannut sitä rakkautta, mitä minä sain siinä ekassa avioliitossa kokea ja jotta sitä mä, jotta ihminen on luotu niin kuin elämään parisuhteessa ja hyvässä avioliitossa, niin David Boss on ihan oikeassa siinä, että ihminen on luotu vain yhden ihmisen kanssa olemaan naimisissa. Ja minun suhteessa se on se, niin kuin se Nina Semeikka. Ja mä oon tehnytkin semmoisen YouTube-kanavalla, niin passipalli, niin videoita, joissa on tunnustanut rakkauttani häntä kohtaan, niin, niin toivon, että hän tulee katsomaan sitä. Joo. Mä kaipaan tätä Nina Semeikkaa ihan sydämestäni ja toivon, että hän ottaa minuun yhteyttä. Joo. Ja minusta on ollut kotosaa täällä Kuhmon vapaaseurakunnassa olla täällä, nyt kun on täällä Kuhmossa ollut ja tämä Niina Semeikkakin on myöskin vapaaseurakuntalainen, että mä silloin jo koin vapaaseurakunnan semmoiseksi kodikseni, hengelliseksi kodikseni, kun siellä oli semmoinen vapaus ja semmoinen, ei ollut semmoista
oli semmoinen, niin kuin, ei ollut sille voi vapaasti kasvaa ja ilman niin kuin, rajoitteita ja sääntöjä ja tämmöistä kyttäämistä. Jotta semmoinen liikalainen kyttääminen, niin se tekee ihmisestä sitten tämmöisen lai-alla eläjä ja tämmöisen niin kuin, fariseuksen. Ja on hyvä elää niin kuin, armossa ilman tämmöistä valvontaa, jotta sä saat vapaasti kasvaa Jumalan armossa, yksi uskosta pelastettuna. Ja sitten käydä, kun sun sisin ja kun sä oot saanut silleen niinku, ollaan tämmösiä, en oo minäkään mikään sen kummonempi, oon tämmönen no en oo maammatonen, mutta Jeesuksen pelastama. Ja voi sitten ihminen mennä niinku, millä haluaa mennä kasteelle. Mäkin kävin 92 tai 93, niin tuolla Lohjalla kävi lähetyskappelissa, sitten kävin kasteella, kun minun sisko oli helluntaiseurakunnassa ja sitten hän oli Kuhmossa myöskin vapaaseurakunnan jäsenenä, niin siellä kävin sitten kasteella. Joo. Ja kiitos Markulle, kun täällä on saanut käydä täällä Kuhmon papiksella. Täällä on, ja silloinkin kun näin, nähtiin sitten jo joskus 90-luvun puolivälissä, kun siskoni oli vapaaseurakunnassa ja hänen ex-miehensä, niin silloinkin tuli tämä vapaaseurakunta välillä tutuksi. Mutta niin, joo. Kiitos vaan näistä sananvuorosta, että sain joka siunausta. Kaikille. Kyllähän meillä omat säännökin tietysti se kokouksessakin on, että pitäisi meidän kunnioittaa kuule veli rakas Markunkin tahtia. No, näin on hyvä. Toisia ei saa tulemaan tänne ja toiset sitten. Mutta olisi hyvä löytää siinä semmoinen kultainen keskitie tai Jeesustie.
Kyllä on jo niin paljon taas kuultu hyviä uutisia, että tuntuu, että mitäs tässä nyt taas lisäämään. Mutta katsotaan Jumalan sanaa, mitä täällä taasen on tänne vähän kirjoitellut. Minusta on niin ihana, kun mä monta kertaa huomaan sen, että mitä mä oon tänne viikon sisällä kirjoittanut, niin ne tuleekin sitten täältä jo kyllä luettua, mutta se ilahuttaa sydämen, koska Jumala on puhunut samoista asioista samalla tavalla tai sitten eri raamatun kohdalla. Että minä uskon, että minussakin asuu Jeesus Kristus Pyhän Hengen kautta. Siksi minä tahon tänne aina tulla. Se arkielämä ei aina ole helppoa, ei sinulla eikä minulla, uskon sen. Mutta kun sielläkin arkielämän keskellä on Jeesus, on tämä Jumalan sana, niin saamme niitä lukea ja sieltä lohdutusta ja todella turvata, että Jeesus elää. Hän on totuus, joka on kestävä. Hän on elämä, vaikka meidän oma elämä hukattaisiin se. Niin Jeesus sanoi, että sitten te löydättekin Jeesuksen antaman elämän. Täällä Matteus 14:14. Ja astuessaan maihin Jeesus näki paljon kansaa ja hänen kävi heitä sääliksi. Ja hän paransi heidän sairaansa. Niin veneessä olijat kumarsivat häntä ja sanoivat totisesti, sinä olet Jumalan poika. No ihan rupesin naurattamaan, kun meillä on täällä aina sitten jälkipuheitakin kivasti siskojen ja veljen kanssa, niin kuinka olikin puhetta, että minä olen joskus täällä sanonut, että siellä olijat. Mutta minua ihan naurotti ja huvitti, kun minä katson, kun sanottaa toisaalta, voisi sanoa, että te siellä netissä olevat, ei olijat. Mutta Raamattu sanoo, että niin venneissä olijat. Tämmöistä huumoriakin Jumala meille voi antaa elämään, tämmöistä ihanaa, että tämä suomen kieli kun on niin kummallinen ja ihmeellinen, että sen voi ymmärtää monesti. Monesti sitten olijat. Näin. Mutta Jeesus siellä oli, kulki maan päällä, kulki paikasta toiseen, jopa sitten lähti yksinäisyyteenkin, mutta kai aina ihmiset oli perässä. Ja hänen tykönsä tuotiin kaikki sairaat. Ja he pyysivät häneltä, että vain saisivat koskea hänen vaippansa tupsun ja kaikki, jotka koskivat, paranivat. Kyllä Jeesuksessa oli sellainen voima, jota niin kuin halajaa. Se oli niin konkreettista, kun hän oli täällä maan päällä. Nythän me emme häntä näe. Mutta Pyhä Henki, sama henki, joka kulki hänessä, hän oli täytetty Pyhällä Hengellä oleva ihminen. Niin hän asuu meissä, niin kyllä nämä on semmoisia isoja asioita, että saadaan luottaa omallekin kohdalle se, että Jeesus on, ja toisen kohdalle asuu sinussa ja minussa, ja tekee näitä ihmeellisiä tekoja. Sitten Matteus 15:18. Tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Sitä aina miettii myöskin, että olenko minä niin sydämestäni asti antautunut Jeesukselle, että hän voi minut pitää omanaan. Ei saastuta ihmistä se, mikä menee suusta sisään, vaan mikä suusta käy ulos. Se saastuttaa ihmisen. Ja kyllä se joskus tuntuu, että Jeesus, oletko sinä siellä? Oletko sinä vielä siellä? Ja joutuu menemään sille paikalle, että Jeesus, anna anteeksi minun sanani. Ne ovat tehneet pahaa. Mutta tässä on kasvun paikka. Se on jatkuva kilvoituksen paikka, jatkuva kasvun paikka. Mutta kun sinä ja minä mennään Jeesuksen luo, että nyt tuli niitä sammakoita, nyt tuli niitä teräviä miekan iskuja, niitä... Missähän Kofilie sanoi, että ne on kuin terävät veitset meidän sanat. Mutta sitten kuitenkin täällä Matteus 15:25.
Mutta vaimo tuli ja kumarsi häntä ja sanoi, Herra, auta minua. Mutta hän vastasi ja sanoi, niin Herra. Mutta hän ei heti saanut vastausta, vaan Jeesus aika tylystikin sanoi, että ei ole lupa antaa ruokaa penikoille. Mitenkä meillä oikein olisi mennyt? Olisiko rohkeutta ollut minulla enää puhua hänelle mitään? Mutta hän ei antanut periksi, kun hänellä oli hätä tästä lapsestaan, niin hän vain kulki Jeesuksen perässä. Hän vain kulki Jeesuksen perässä ja pyysi apua. Ja sanoi, että mutta syöväthän penikatkin niitä muruja, jotka heidän herransa pöydältä putoavat. Meitä voidaan kouluttaa, meitä voidaan kokeilla niissä ahdistuksissa, että luotammeko me Jeesuksen rakkautta ja ei anneta periksi, kun rukoillaan itsen ja toisten puolesta. Kyllä Jeesus sieltä sitten vastaa. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, oi vaimo, suuri on sinun uskosi, tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Ja niin se lapsi tuli terveeksi. Oli terve siitä hetkestä. Ja jälleen Jeesus lähti sieltä pois ja meniköhän toiselle puolelle järveä. Ja siellä istui sinne, tai meni sinne, niin jo oli kansaa paljon hänen luonaan. Jotenkin se tuntui, että oi kumpa tänäkin päivänä meidän sydän ja ihmisten sydän olisi niin kaipaava Jeesuksen puoleen, että tulisi hätä. Minä tahdon hänet nähdä, minä tahdon hänet kokea, minä tahdon pelastua, minä tahdon parantua. Ja Jumala puolelta, kun tämä on se, että Jumala on runsas käsitteinen antaja ja parantaja. Jeesus oli runsas kätinen. Hän antoi, lahjoitti terveyttä, jakoi sitä toisille ja ihmisille vaivatuille vapautusta. Ja sitten olen lukenut tuotakin Mooseksen kirjettä. Siellä Mooses, Aaron ja Ahipun ynnä 70 Israelin vanhinta nousivat vuorelle. Hekin menivät vuorelle. Israelissa näillä uskovilla tai vuoret olla aika semmoisia mieluisia Jumalan kohtaamisen paikkoja. Ja he näkivät Israelin Jumala. Alatelkaa. He näkivät. Ja hänen jalkansa alla oli alusta, niin kuin safiirikivistä, kirkas kuin itse taivas. Mekin saadaan kerran ainakin nähdä, kun vaan uskossa pysytään lujana. Me saadaan nousta sinne taivaaseen ja nähdä siellä Jumalan kirkkauden. Ja hänen jalkansa oli alusta, niin kuin safiirikivistä, kirkas kuin itse taivas. Eikä Jumala kajonnut kädellänsä israelilaisten valittuihin, ja he katselivat Jumalaa ja söivät ja joivat. Jotenkin tämäkin, että mitenkä he saivat katsella, minusta nämä hetket on sellaisia. Me saadaan istua, syödä, juua sitä, vaikka se olisikin sitä maitoa, mutta saadaan juoda elävää vettä. Saadaan kosketus Jeesukseen. Saada kuulla niitä eläviä sanoja, mitä varten Jumala on ne lähettänyt meille Jeesuksessa ja seurakunnan keskellä. Että me voimme vahvistua uskossa Jeesukseen ja toteuttaa hänen tahtoansa sitten. Ja Mooses sanoi sieltä sitten, minä vastasin teille, älkää säikähtykö, älkää peljätkö heitä. Herra, teidän Jumalanne, joka käy, niin kuin ne Israelin kansahan piti lähteä vallottamaan sitten sitä maata itsellensä, minkä Jumala oli luonut, niin he joutuvat sotimaan. Niin näin sitten Jumala sanoo heille, että älkää peljätkö heitä, ihmisiä siis. Ei isoja eikä pieniä, ei kansojakaan. Herra, teidän Jumalanne, joka käy teidän edellänne, taistelee itse teidän puolestanne aivan niin kuin hän teki teille Egyptissä teidän silmienne nähden. Niin me saadaan luottaa, että Jumala tänäkin päivänä on sama.
Ollaan puhavia oltu siellä erämaassa tai uskossa pitkään siellä kulkea Jumalan kanssa, niin jos me joudumme lähtemään taisteluun, työhön, tavallaan voittamaan sitä Jumalalle sitä, tätä maailman aluetta ja ihmisiä, niin hän tulee siihen mukaan. Jopa niin suurilla ihmeillä kuin egyptiläisillekin tapahtui, että oli hän siis jotenkin sitä niin kuin ihmettelee, että kun saisi olla niin kuulolla Jumalan kanssa, että hän voisi antaa ne ohjeet jopa tämmöisiin ihmeisiin, joko hyvin tai sitten, että hän sanoisi, että sano heille niin ja ole kuulijainen. Ja erämaassa, jossa sinä olet nähnyt, kuinka Herra sinun Jumalasi on kantanut sinua, niin kuin mies kantaa poikaansa. Niin, hän kantaa sinua siellä erämaassa. Hän kasvattaa siellä sinua, vaikka sinä joudut joskus janossakin olemaan, nälkäisenä, kuritettuna, pelossa. Mutta ei sinun tarvitse. Sinä saat mennä Jumalan tyköön. Hän ottaa sinut aina vastaan ja auttaa sinua. Ja hän kantaa sinua koko sen matkan, jonka te olette kulkeneet, kunnes tulitte tähän paikkaan. Meillä jokaisella on ollut se elämä siellä ja erämaassakin. Tavallaan se on jo täällä on aika lailla sitä erämaa vaellusta minun mielestä tämä ihmisen elämä. Että emme ole saapuneet sinne vielä sinne määränpäähän taivaaseen. Me joudumme todella kulkemaan täällä maailmassa. Toivottavasti Jumalan ei tarvitse meille sanoa, mutta sittenkään te ette uskoneet Herran teidän Jumalaan, Herra teidän Jumalaan. Että uskotaan Jeesukseen, hän todella on meidät pelastanut, hän on meidän kanssamme, hän kulkee meidän kanssamme, tuntui meistä miltä tuntui, niin kuin jo täältä saamme kuulla. Ja on puhuttu enkeleistäkin ja sitä, että jos enkeli tulisi tähän meidän lähelle, niin häntäkin voitaisiin peljätä. Mutta tiedättekö mitä? Myös lapsilla on enkelit, niin kuin on meilläkin suojelusenkeli. Matteus 18.10. Katsokaa, ette te halukse yhtäkään näistä pienistä. Sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaassa näkevät aina minun isäni kasvot, joka on taivaissa. Niin ei myöskään teidän taivallisen isänne tahto ole, että yksikään näistä pienistä joustuisi kadotukseen. Ei lapsiakaan. Hän Jumala tahdo sinne. Ja meillä aikuisilla on suuri vastuu lapsista. Minä ainakin sen koen tavattoman. Välillä niin kuin voimakkaampana kuin aikuisista, koska lapsi on vielä lapsi ja hän oppii ja kuuntelee meitä ja katselee meitä. Hän on aito, imee itseensä kaiken hyvän ja miksi ei pahan yhtä hyvin vielä paremmin. Että pidetään lapsista hyvää huoli ja rakastetaan heitä ja niin kuin myöskin uskovista Jumalan lapsista pienistä. Ohjataan heitä oikeaan ja toivotaan, että niitä syntyy yhä enemmän meille lisää. Uusia ja uusia Jumalan lapsia tähän maailmaan. Rakkaat ystävät, kuulkaa mitä me puhumme, mitä nämä rakkaat veljet ovat puhuneet ja kertoneet Jeesuksesta. Se on kallein aarre, hän on kallein aarre. Meillä, niin lapsille kuin meille aikuisille ja toivotaan, että me koko sukukuntina ja Suomen kansana saisimme olla siellä taivaassa kerran. Se on Jumalan tahto. Se on niin suuri Jumalan tahto, että hän poikansa antoi, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jatketaan Jeesuksen kanssa uskomista ja kulkemista, niin saamme
kerran tavata sitten siellä taivaassa iloita täydellisesti. Täällä me vielä vajavaisesti, mutta pyritään siihenkin kaiken keskellä, arkielämän keskellä ja täällä yhdessä ollessa. En ole varmaan joku laulu sitten ja jokunen sana siihen, niin sillä päätellään sitten tämä. Ja sinulla on ollut aika kannattaa sitten, kun kolehti tämän seurakuntatyön hyväksi. Kiihuttaako se kaipa sitä kolehtia? Niin, kiitoa. Palvoen eteesiään, Jeesus mun Herrani, nöyrtyen eteesi tuon tämänkin hetkeni. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin taakkoineni. Palvoen eteesi jään, Jeesus mun Herrani, tuoden mun sydämen jään, luokse sun ristisi. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin taakkoineni. Palvoen eteesi jään, kalleihin mestarini. Veresi sulatti jään, jaksan taas voimassasi. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin takoineni. Palvoen eteesi jään, Jeesus mun Herrani. Täytäthän hengellästään kaipaavan sydämeni. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin takoineni. Tässä laulussa on ihan ihania sanoja, että Jeesus haluaa olla vierellä, kun ihminen nöyrtyy ja kantaa ja vie perille ja täyttää pyhällä hengellä. Ja tätä laulua yhteen aikaan paljon laulettiin meillä kuorossa. Mutta se on nyt ollut unohduksissa. Mutta Jumala ei ole unohduksissa ollut. Jumala haluaa tänäkin päivänä ilmestyä. Ja psalmi 34. Minä kiitän Herraa joka aika. Hänen ylistyksensä on alati minun suussani. Herra on minun sieluni kerskaus. Nöyrät sen kuulevat ja iloitsevat. Ylistäkää minun kanssani Herraa. Kiittäkää me yhdessä hänen nimeänsä. Ja tässä tämä psalmi jatkuu Jumalan ylistystä ja kiittämistä. Ja kun minä yhtä vanhaa kirjaa luvin, niin siinä jotenkin pysäytti se kirja, kun siinä tämä pastori kehotti, kun hänen luokseen tuli tällaisia ahdistuneita ihmisiä vankilassa ja muualla, että alat kiittää. Minä? Kiittää, että olen vankilassa. Miten tämä on hullua? Ei ikinä. No, hän yritti selostaa, että ethän sinä olisi Jumalaa tarvinnutkaan ja et se olisi tähän hetkeen tullutkaan, jos ei sinulle olisi näin huonosti käynyt. Ja sitten kun siinä pohdittiin asiaa, että no voinhan minä tietenkin yrittää, että enhän minä menetä mitään jos. Ja näin hän sitten suostui siihen kiittämiseen ja pastori rupesi hänen puolestaan rukoilemaan. Ja siinä kun rukoiltiin, niin kohta tämä avun tarvitsija, voi
rupesi kiittämään ja tunnusti siinä syntinsä, mitä Jumalan pyhä henki toi. Ja sitten pastori julisti hänelle ne synnit anteeksi ja siinä koettiin tämä uudesti syntyminen, mitä tänä iltana on kuultu. Ja todella tästäkin vangista tuli Jumalan sanan levittäjä sinne vankilaan. Mutta jos hän ei olisi suostunut kiittämään ja näkemään tätäkin Jumalan johtona hänen elämäänsä, niin hän oli monelle apuna, monet vielä tuli uskoon. Ja siinä kirjassa oli hirveän paljon näitä esimerkkejä, kun ihminen suostui, ihminen antautui, vaikka tilanteet oli erittäin vaikeita ja vakavia, kun oltiin konkurssi käyty omassa elämässä kaikin puolin ja siinä tuli tämä, että minä kiittämään, kun on avior, minä kiittämään, kun on niin paljon pahaa tehnyt elämässä. Siinä oli alkoholia ja monta muutakin asiaa. Mutta sitten kun sitä vaan käytiin ja punnittiin ja puntaroitiin ja toinen alistui, että no kiitetään, minä suostun. Eihän tässä menetä mitään, että jos yritetään tehdä niin kuin Jumala pyytää ja siinä tuleekin sitten todellinen synnin tunto ja tunnustetaan Jumalalle synnit ja siinä jutellaan ja käydään Herran kasvojen eteen ja näin syntyi monia ihmisiä Jumalan lapseksi. Miten sinä ystäväni siellä kuuntelet, oletko sinä käynyt tästä ahtaasta portista sisälle? Raamattu sanoo, että se portti on ahdas, se tie kaite, joka vie elämää. Vaikka se sillä hetkellä tuntuu ahtaalta ja kaidalta ja vihollinen tietenkin panee sen vielä ahtaammaksi ja kaidaksi kuin mitä se todellisuudessa on. Mutta siitä kun käydään sisälle, niin sitten se helpottaa heti, kun pääsee sisälle tästä ahtaasta portista. Saa syntinsä anteeksi ja saa uuden elämän ja uuden mahdollisuuden kulkea tätä taivastietä, niin ilo tulee sydämeen ja riemu. Minäkin saan armosta olla pelastettu, saan armosta omistaa ikuisen elämän ja saan kerran päästä sinne taivaan kotiin. Ystäväni, tule sinäkin, omista ikuinen elämä. Tällä ajassa nyt tuo korona sotkee ihmisiä, mutta Jumala on kuitenkin kaiken yläpuolella ja etsii sinua. Haluaisi sinut pelastaa, haluaisi sinun elämäsi tulla, kun sinä vain suostut ottamaan Jeesuksen vastaan, suostut hänen kutsuunsa. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Sinullekin avataan. Olit kuinka syvällä, kuin pitkällä. Joku saattaa olla jopa itse murhaakin ajatella, että ei ole elämässä enää mitään mahdollisuuksia, mutta sinulla on, kun antaudut Jumalalle, käännyt Jumalan puoleen, nöyryt Jumalan kasvojen edessä, tunnustat syntysi ja omistat anteeksi antamuksen, niin sinullekin avautuu tie iankaikkiseen elämään. Ei ryöväriikään ristillä kerennyt paljon parannella tai tunnustella niitä ihmisille, mille hän oli niitä rikkomuksia tehnyt, kun oli viimeisistä minuuteista kysymys. Mutta tietenkin, jos sinulla on elämänpäiviä, niin sinä haluat selvittää sotkuisen elämäsi, mikäli vielä ihmisiä elää ja pystyt. Ja kyllä ihmiset ymmärtävät ja antavat jopa anteeksikin, kun sinä vain nöyryt, kun sinä vain nöyryt. Näitä esimerkkejä on erittäin paljon meillä Suomen maassakin, että kun ihminen nöyrtyy ja tunnustaa syyllisyytensä Jumalan edessä ja myös ihmisille, jos on sellaista aihetta, niin Jumala auttaa ja sinusta tulee rohkea, jopa rohkea todistaja. TV:stäkin yksi kertoi, että siellä joku tällainen narkomaani niin nyt sitten viepi, joka tuli uskoon, niin viepi sanomaa kaduilla ja teillä, aito vierillä. Sinä saat sen rohkeuden, jota sinulla ei nyt tällä hetkellä ole, kun synti sitoo, mutta kun pääset vapaaksi, niin pääset omistamaan todellisen rauhan hänessä. Tule Jeesuksen luokse, et kadu koskaan, et kadu, vaan ihmettele, tätäkö on elämä. Minä saan anteeksi, minä saan uuden mahdollisuuden, minuakin joku rakastaa, minuakin
joku välittää, minuakin joku huomioi. Ehkä sinun elämässäsi on ollut tätä hyljeksintää ja olet etsinyt rakkautta, olet etsinyt huomiot, joita olet saanut. Mutta Jumala rakastaa sinua ja haluaa huomata sinut ja antaa sinulle ikuisen elämän, kun vain tulet Jeesuksen luokse. Nöyry, nöyry ja ota Jeesus vastaan. Hän on jo juoksemassa sinun luoksesi, jos sinä vain nöyryt ja otat Jeesuksen vastaan. Rakas taivaan Isä, sinä näet kaikki kuulijat, sinä näet, sinä tiedät, Herra. Herra, jos siellä joku nyt hapuilee sinun tyköisi, niin anna hänen siellä omassa olossaan murtua, nöyrtyä Jumalan kaikkivaltian kasvojen edessä. Tunnustaa siinä Jumalalle syntinsä, tunnustaa Jumalalle, kertoa oman kelvottomuutensa, mutta kiitos Jeesus, sinä huomioit, sinä näit, sinä ilmestyt. Kiitos Jeesus, että sinä kutsut näitä kadonneita lampaita, sinä kutsut kadonneita ihmisiä tänä päivänä ja haluat viedä heidät, tuoda sinne ihanaan taivaskotiin erään kerran. Kiitos Jeesus, siunaa jokaista kuulijaa ja siunaa laulut ja kaikki. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tähän meillä alkaa olla hyvää lopetella tämä ilta ja valittajalle tuntuminen laululain armosta. Eikä ansiosta. Sitä ja laki sanoo tätä, mutta armo sanoo ihan monesti toisin. Ihmisen armon ymmärtäminen, kun kasvasi, niin hän myöskin voisi armahtaa itseänsä ja lähimmäistä. Armo kasvattaa meitä taivasta varten ja armo kannattaa meitä oikealla korkeudella ja armo kasvattaa meitä, että me voimme hyljätä jumalattomuuden ja häpeälliset himot ja ällässä. Siveästi, kutakuinin siveästi, ei vetellä yhtä siveä tätä jalla.
Että jos ihminen on kahtonut naista himoiten tai miestä himoiten, niin on jo tehnyt semmoisen jutun, mistä tuota Israelin maassa olisi kivitetty. Ei meissä tarvitse yhtä semmoista virheitä olla, niin lakattaa se räpistely ja annetta Jumalan armo tehdä meissä työtä. Tehdäänkö näin? Hyvä. Minä toivotan sulle siunattua viikonloppua ja jatketaan uskomista vaikka hetki kerrallaan. Jeesus on luvannut olla meidän kanssa kuitenkin joka hetki. Ja ollaan se hetki nyt sitten hänen kanssaan. Ja me poistetaan kahville, kun sinä siellä kovalla saat ruveta keittämään kahvia. Meillä on valmiiksi keitetty kahvi. Ja hyvät pullat.